me ehkä Jerenkaan. Eiks ATC saa tuolla milloin mennä? Mitä sä katot isket? Se kone on tuolla edessä. Olisiko nyt joku tiellä? Mitä sä kuvaat? Kuvaisit konetta. No kun mä astun konetta, kato nyt. ATC on nopeampi. Pekka kuvaa liikkuu sun mielestä. Mikä konetta on? A3 sellainen. Joo, kuulostaa pieneltä. Mut se on isompi kuin A35. A30 iskä. Tää on aika samankokoinen.